Kiitoksia, arvoisa puhemies. Äskeiset tiedot kristittyjen vainoista eri puolilla maailmaa kertovat vakavista ihmisoikeuksien loukkauksista. Euroopan unionin ja eri toimijoiden on suhtauduttava erittäin vakavasti siihen, että esimerkiksi Syyriassa ja Irakissa kristittyjen tilanne on vaikea. Jopa 50-80% kristitystä on joutunut jättämään oman kotimaan. Ja kysymys ei ole siitä, että he olisivat vieneet sinne jotakin uutta uskontoa, vaan nuo kristityt ovat asuneet noilla alueilla yli 2000 vuotta, yli 500 vuotta jo ennen islamin syntyä. Meidän olisi pikaisesti löydettävä riittävät keinot estää Syyrian ja Irakin kristittyjen omaisuuden tuhoaminen ja heidän perustuslaillisten oikeuksien polkeminen. Kristittyjen vaino johtaa Lähi-idän vahvan kulttuuriperinteen häviämiseen, ja se on myöskin meidän kaikkien tappio. Kummankin maan sekä Syyrian että Irakin perustuslaki takaa kaikkien uskontokuntien seuraajalle samankaltaiset oikeudet. Kuitenkaan näin todellisuudessa ei ole. Kristityt ovat myöskin merkittävästi rakentaneet näitä yhteiskuntia ja toimineet tasapainottavina osapuolina konflikteissa. Vainolle ei siis pitäisi olla mitään perustetta. Myös Kiinassa pohjois-korealaiset kristityt ovat joutuneet vainon kohteeksi. Osa heistä on paennut Pohjois-Koreasta uskon vuoksi, mutta osa on omaksunut kristiuskon Kiinassa. Kristityt, jotka palautetaan takaisin Pohjois-Koreaan, joutuvat pakkotyöleireille ja noilta leiriltä ei yleensä selvitä. Arvioiden mukaan noin 50-70 000 kristittyä on vangittu näillä leireillä. Kiinan tulee pyrkiä suojelemaan sinne paenneita Pohjois-Korean kristittyjä ja tarjota heille turvaa ja sallia täysi vapaus heidän uskontonsa harjoittamiseen. Myöskin hindu-nationalistien voimakas vaikutus Intian sisäpolitiikkaan on johtanut yleisen asenteen kääntymiseen muita uskontoja vastaan. Erityisesti kristityt ovat joutuneet siellä tulilinjalle. Emme myös voi hyväksyä tämänkaltaisia toimia Intian kaltaisessa demokratisessa maassa. Vielä voisin mainita Etelä-Sudanin, jossa viime aikoina kirkkojen työntekijöitä on vangittu ja kirkkoja on tuhottu. Tähänkin tulisi meidän puuttua, sillä on muistettava se, että uskonnon vapaus on yksi keskeinen ihmisoikeus, jonka toteutumista meidän on syytä tarmokkaasti vaatia eurooppalaisina omien arvojemme pohjalta.